Waterwall-siemen painimaan ensimmäinen. Hyppäti rallaa Miikan kotoa. Ei nyt varsinainen kotistudiovideo tämä ole. Juho Salli, tommonen YouTube-kuvaaja, niin vähän katselin tuossa aamulla, tai huviksen katselin sen vanhoja videoita. Tuoreita tosiaan tänne on tullut viime aikoina. Partaajan aamupalat syöty. Ajattelin, että mitäs tänään toisen lomaviikon keskiviikkona voisin tehdä, niin jonkun tämmöisen My Day-tyyppinen. Tänään on lääkärillä käynti, polven näyttö, sitten on mahdollisesti pieni pyörälenkki tiedossa. Aamu koostuu heräämisestä, aamukahvista, aamupuurosta, keskisuomalaisen luen läppärin näytöltä ja sitten mitäs muuta lomapäivää. No, parranajan on lisäksi hampaiden pesu ja sitten vähän päivän suunnittelu. Lomaviikolla kävin Alajärvellä vanhempien luona, toin sieltä iskän vanhan TV- ja kotiteatteri, kun se oli ostanut toisen TV. Ja ihan hyvin tuntuisi popittavan. Tässä on tää Blu-ray-soitin. Ihan pienet kaiuttimet. Mutta suppari on ihan hyvä. Kookas suppari, niin musiikkivehkeetkin samalla sitten päivitetty ajan tasalle. Arvaa mikä levy. Paljastetaan heti DJ Tieston Element of Life. Kunniaksi tuli vähän kirjahyllyäkin päivitettyä. Tuolla on mun lukemia juoksukirjoja, en tiedä onko lukijat lukeneet. Siellä on blogikirjaa muun muassa, mutta ootteko lukeneet näitä samoja kirjoja? Ja on noita pyttyjäkin muutama kertynyt. En tiedä näkyykö yhtään tuttua juoksutapahtumaa. Tuossa keuruu juhannuskisat. Tuossa viime sunnuntaina, kun lauantaina käytiin Teron kanssa lenkillä, niin oma takarengas puhkes parista metriä ennen maalia. Oli tämmöset Victoria Rubino edelliset renkaat, niin nyt vaihdoin noin Continentalin nelitonniset 28 levyiset, 25 edelliset. Niihin on tullut pieniä viiltoja, että varmaan kumi oli vähän yli vuoden vanhaa, niin sitten vaihdoin samalla eteenkin ja kaapista löytyi vanhat Ultrasport. Tämmöiset ihan perus 25 milliset, niin nyt on sitten etu- ja takakumit, päällykumit vaihdettu. Plus sitten taakse vielä sisärenkaankin vaihdoin. Joo, mennään käymään kaupungilla lounaalla ja tosiaan se lääkärin tarkastus sitten on siinä samalla. Ja jos sitten vaikka vähän vaateshoppailuja tekisi samalla vielä. Lääkärillä käyty. Se oli sitä ennen lounaan tuolla Elosella, mistä ihan lyhyen pätkän kuvasi. Mehiläisen Tero Ylikyyni niin oli se ortopedi, joka leikkasi no 3,5 kuukautta sitten tuon polven alueen. Totesi, että ihan leikkaus on onnistunut ja näin poispäin. Fyssarille kehotti menemään, että saisi etureittä vähän
aktivoiduttua enempi. Et se on aika tota, pyöräilystä huolimatta ei ole kyllä vahvistunut, että pitäisi niinku etureita saada vahvistettua, niin se juoksukin saattaisi alkaa kulkemaan paremmin. En sitten enempää sillä kuvannut tota kaupungissa. Kävin tota, mikä sitä olikaan, Sokoksella ostin farkut. Ei ollut hintaa, oli 40 farkut, niin 20 vaan sattui tota sopiva koko olemaan. Sitten asti parit bokserit, jo kolmet bokserit, täällä on kahdet ja täällä on yhdet. Yhteishinta oli 42 euroa, että ihan hyvä diili. Valtsu esitteli aina diilejä. Valtsu on kanssa tämmönen tubettaja. Nykyinen pyöräilijä enempi, niin esittelee näitä hyviä diilejä. Diili oli sitten myös tämä mehiläisellä käynti, vaan 96 euroa. Tämä on kyllä 20 minuutin aika, se on ollut välillä 140kin. Parasta tässä on, että mulla on se urheilijavakuutus, vanha LähiTapiolla 2006 myöntämä, niin se maksaa tosiaan nämä lääkärikäynnit. Samalla tavalla niin kuin polvioperaatiokin tota, makso. Sitten tota, tuoteesittelynä Lidlin jäätelö makuina mansikka, vaniljasuklaa. Tää tota, toimii hyvin näin kevyen päivän palauttavana välipalana. Katsotaan, jos sitä pyöräilemään tänään vielä jaksaisi lähteä. Nami nami. Päivän pyörälenkki vaihtui juoksulenkiksi. Sen verran vettä tuli äsken, kello on 4:30. Tulin autolla tähän Tuomiojärven uimarannoille tästä vähän jo aikaisemmin lenkille. Pystyy koko lenkin vetämään hiekkatiellä, niin säästyy jalat. Pitkospuitakin täällä. Mikä sitä nyt onkaan? Täällä näin. Tätä kortepohjaa on. Tuomiojärvi on se, minkä ympäri tää, tai minkä lähettyillä nää menee nää hiekkatiet ja nää pitkospuut. Päälle 5 minuutin vauhtia vielä juoksen alussa 5:30 ja nyt oli yksi alle 5 kilometrin. Tää on semmoista tänään kunnon mukaista lenkkivauhtia, eikä se siitä lähemmäs 4,5 vielä mee. Sit pitää olla kyllä ihan hyvässä vireessä. Jes, tänään ampuma jousiammuntana tälle tuulille. Nyt ruvetaan kuvailemaan hoveraidi. Tuolla tota, tulee perässä kello päälle. Siinä tuli tasan 10 juoksua täyteen. Maksimisyke havaittu. Oli rannesyke itse asiassa. Että ei se oikein maksimisykkeellä mennyt lähellekään. Katsotaan tässä statsit vielä. 5.09 ja 139 rannesykkeellä keskisyke. Että ihan kuormittava. Tämä ei ole kuormittava, palauttava leikki.
siinä vähän jalkoja palauttamassa Tuomiojärvessä. On se vähän jo viilentynyt, tuossa on varmaan ilma toisessa tuulihan puhaltaa ja sitä järvivettä kierrättää, niin se tässä viilenee jonkin verran. Tosi matala. Ei ois. Vähän polvien yläpuolelle vaan. Riittää kviilentää kuitenkin lenkin jälkeen jalkoja. Tälleen vesi sateen jälkeisenä vähän pilvisenä päivänä. Joku yksi uimari mun lisäksi. Tää on kuitenkin Tuomiojärvi uimaranta, eli pääuimaranta täällä Jyväskylässä. Kesälomaa on, mutta ei oo nää niin kova helle, niin näkyy heti, ettei oo uimareita tai rannalla ihmisiä. Kehtaa kuvata GoProlla. Miikan My Day alkaa tulla päätökseen. Lenkki tosiaan tehty. Luiskussa käyty ruokahetki. Sitten vaan materiaalin, videomateriaalin kimppu. Teen Clipchamp-nimisellä ohjelmalla Windowsissa. Ainakin uusimmissa se tulee semmoinen ilmaisversio mukaan. Mä oon sen maksanut, niin saan 4K-tarkkuusta videota tehtyä. Niin editoin sitten videoin ja My Day-videota. Se sitten valmistuu varmaan tämän päivän aikana kummosempia. En enää sitten taida tehdä tälle videolle. Jos tykkäsit peukkua, kommenttejakin voi laittaa. Muuten taas kättä vilauttavalla. Morjesta, morjesta.